Antti Ranta, SM-liigan ykkönen. Miltä tuommoinen titteli kuulostaa? No onhan se hieno asia ja hieno kunniaosoitus, että tuossa on niin paljon kovia nimiä tuossa palkinnossa, että on se aika hieno kuulua siihen joukkoon. Millainen toi SCR-runkosarja sun mielestä kaikki oli? No meillä oli alku oli itsellä ja joukkueella vähän vuoristorataa, että hyvä peli seurasi vähän huonompi ja semmoinen tasaisuus puuttu, mutta sitten kun käytiin pohjilla oikein kunnolla, niin sitten sen jälkeen tiedettiin, että sinne ei ainakaan haluta jäädä, että nostetaan ja käydään huipulla kanssa ja sitten saatiin hyvä voittoputki ja pisteputki tähän loppuun ja hienoa, että saavutettiin se 6 joukko ja sitten vielä kotietu, niin oli se aika makea nousu. Niin, mistä SCN joukkueilijoista on vire? Oliko sitä porilaista hulluutta, mistä jo äsken puhuttiinkin, vai oliko se muuten vaan ihan äijistä itsestään lähtenyt? No mä veikkaan, että jokainen äijä tajusi itsekin se, että nyt ei ole pistetty sitä 100% likoa, mitä löytyy. Tietenkin se varmaan vaatii vähän sitä hulluuttakin siihen mukaan, mutta kyllä se ihan joukkueen sisältä lähti se, että nyt ruvetaan sitten toimimaan silleen kuin pitääkin ja lopetetaan se vaan, että tullaan paikalle, kun on peli merkattu. Että se oli, ei varmaan yleisökö kauheasti tykännyt meidän peliä katsoa, kun siellä ei tapahtunut mitään. Milläs fiiliksellä Ranta lähtee tuohon playoff-sarjaan? No hyvillä fiiliksillä totta kai odottavat tunnelmat, että viikko tässä joutuu odottaa, että ennen kuin pääsee taas takaisin askiin, mutta hyvä, että saadaan kotona aloittaa se ja siitä eka voitto, niin mä luulen, että se avaa kans vähän meille portteja lisää, että ei kuitenkaan sitä playerikokemusta mitä liikaa ole, että siihen hyvä aloitus, niin tulee hyvä loppukevät. Miten sä oot oman huippuvireen pidettyä läpi kevään? Ei siinä mitään, että yrittää mahdollisimman kovalla prosentilla olla kiekkojen edessä ja keskittyy vaan pieniin asioihin, että ei lähde ottaa liian isoja palasia siitä heti, että kiekko kerrallaan ja tilanne kerrallaan ja peli kerrallaan, että tietenkin muistaa sitten aina kun välipäivä, niin ottaa se keskitty niihin asioihin, mitä täytyy parantaa tai mihin pitää katsoa vähän enemmän jotain jippoja, mutta ihan kiekko kerralla lähdetään hakemaan.